Asia kunnossa. Janko Betoni Kalervenkko. Se on Rautajoki, morjes. Joo. Se on niin jätket laittanut taas liikaa kovetetta. Joo. Se on nyt toi kura jässähtänyt tonne säiliöön, se ei tuu ulos sieltä. Joo. Mä saatana, mä en rupee sitä hakkaan enää irti sieltä. Tää on nyt neljäs kerta tänä vuonna. Joo. Mä otan nyt lopputili, tää auto jäi tänne. Kalle! Joo. Haista paska! Asia kunnossa. Asia kunnossa. Janko Betoni Kalervenkko. Seppo Numminen Kuhmalahdelta tässä taas, terve. Joo. Yeah. Sä oot kuule mulle luvannut ne kaivorenkaat jo 3 kertaa. Joo. Yeah. Sä sanoit eilenkin aamulla, että ne tulee iltapäivällä. Joo. Yeah. Mitään ei näkynyt. Joo. Yeah. Tossa kuule mulla kaivinkone seissu jo 3 päivää. Yeah. Tiedätkö sä mitä se maksaa? Joo. Yeah. Mä soitin nyt vaan sitä, että ei sun tarvi enää niitä kaivorenkaita tänne lähetellä. Joo. Yeah. Mä otin tosta pikon betonista ne. Joo. Yeah. Ja sitten vielä kuule, Kalle, yksi asia. Joo. Yeah. Kuuntele tarkkaan. Joo. Yeah. Haista paskaa! Asia kunnossa. Kalle, yeah. Katos, tässä on tää meidän sopimus kaupungin kanssa. Yeah. Kaupunki tilasi Jankon Betonilta keskusaukion pihalaatoituksen. Ja se piti olla 3 viikkoa sitten siellä. Ja se oli ajallaan, mutta kaikki oli haljenneita. Yeah. Viime viikolla toimitettiin uudestaan, kaikki oli haljenneita. Ja tänä aamuna tuli viimeisin toimitus, kaikki oli haljenneita. Yeah. Tiedätkö sä, mitä se maksaa kaupungille, kun siellä on 100 työmiestä odottanut 3 viikkoa? Yeah. Ja kuule, kaupungin insinööri soitti vielä ja sanoi, että se ei tilaa enää koskaan ikinä mitään Jankon Betonilta. Joo. Ja käski lähettää sulle henkilökohtaiset terveiset, että haista sinä, Kalle, paska! Joo, asia kunnossa. Vähän tämmöstä ikävää juttua tässä. Yeah. Mehän tilattiin teiltä sen hallin lattiavalu. Joo. Yeah. Siinä on nyt käynyt sillä, että se... Et onko siinä ollut liikaa vettä vai mitä, mutta se on nyt keskeltä halki. Joo. Yeah. Se on 4004 halli. Joo. Yeah. Me... Ei sen lattian päälle voi rakentaa mitään. Joo. Yeah. Sä kehtaat laittaa meille 15 000 € lasku semmosesta. Joo. Yeah. Eikö te käy jollakaan kattoo siellä työmaalla, miten ne hommat menee? Joo. Mä oon pienintäkään aikomusta maksaa tämmösiä laskuja! Me odotetaan tekee se valu uusiksi ja repii se! Asia kunnossa.